Me Turentworkilla ollaan erikoistuttu nuorten osaajien henkilöstövuokrauksiin ja rekrytointiin. Maailma on mielettömässä murroksessa ja me uskotaan, että paras lopputulos syntyy silloin, kun sä palkkaat näitä muutoksen drivereita, nuoria osaajia. Ja siinä pitää syntyä kulttuurimätsi tämän yrityksen arvojen ja tämän henkilön omien arvojen kanssa. Meidän kokemuksen mukaan se paras matchi saadaan, kun huomioidaan osaamisen lisäksi myös se kulttuurimatsi. Me ollaan kehitetty työkalu, jolla tämä matchi saadaan entistä paremmaksi. Esimies saa tavan yksilöllisen tavalla johtaa sitä uutta työntekijää ja näin saamaan koko potentiaalin irti hänestä. Meidän juttu on löytää yrityksille heidän näköisiä nuoria, fiksuja, työnälkäisiä henkilöitä erilaisiin valkokaulustehtäviin. Se, että meneekö sinne henkilöstövuokrauksen vai rekrytoinnin kautta tai jostain rekrytointitapahtumasta, niin se on oikeastaan asiakkaan päätös. Alkuaikanaan kehitettiin mielestämme erittäin hyvä slogani, joka edusti sitä nuorta voimaa ja innostuneisuutta. Mutta kauppaa sillä nyt ei oikein tule. Studentwork. Viagraa yrityksen. Ensimmäinen toimintavuosi oli 2005. Toisella tilikaudella laajennettiin Tampereelle ja tilikauden loppupuolella Ruotsiin. Tänään meillä on 10 aluetoimistoa ja toimintaa kaikissa Pohjoismaissa ja myös Briteissä. Talon sisällä työskentelee noin 100 kollegaa. Liikevaihto tänä vuonna on noin 30 miljoonaa euroa. Tavoitteena on päästä 70 miljoonaa euroa tässä 5 vuoden sisällä. Me ollaan nyt tosi ylpeitä siitä, että me ollaan mukana työllistämässä yli 6000 nuorta joka vuosi Pohjoismaissa. Meidän tärkein kilpailuetu ja menestystekijä on meidän Culture First-strategia. Me ollaan panostettu hirveästi viime vuosina meidän kulttuurin kehittämiseen. Se näkyy meidän asiakkaille ja meidän työntekijöille joka päivä. Yrittäjyydessä minun mielestä hienointa on, että riippumatta olosuhteista ja oikeasti resurssista, niin pystyy luomaan jotain uutta tai parempaa tai jotain isoa. Se tässä kiehtoo.